Kiitos ja hyvää iltapäivää teille kaikille. Et ihan mukava nähdä, että olette näin isolla joukolla täällä. Ja mä käyn tämän aiheen mukaisesti joitakin pika-ajankohtaiskatsauksen tähän sote- ja maakuntauudistuksen tilanteeseen. En mene sisältöihin paljonkaan, vaan tosiaan kerron, että missä vaiheessa nyt mennään ja mitä tässä on tulossa. Jos teillä on jotain kysyttävää, niin voitte kyllä kysyä mun esityksen aikanakin, ja sitten yhdelle tai kahdelle kysymykselle voi jäädä mun lyhyehkön esityksen jälkeenkin aikaa. Mutta ihan rauhassa, niin jos tulee mieleen tässä esityksen aikanakin jotain, niin voitte keskeyttää ja kysyä. Ensimmäisenä ihan kertauksen vuoksi nämä perusasiat tästä sote-uudistuksesta. Nyt se olennainen asia sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta on se, että järjestämisvastuu siirtyy kunnilta ja kuntayhtymiltä maakunnille. Kaikkihan tiedetään, että tässä uudistuksessa perustetaan 18 maakuntaa nykyisen maakuntien liittojen jaon pohjalta. Asiakkaiden näkökulmasta olennaista tässä uudistuksessa on se, että näitä vastuutahoja, järjestäjätahoja on jatkossa 10 nykyisestä. Nyt on vähän vajaa 200 ja jatkossa on 18. Ja tällä halutaan edistää palvelujen integrointia, palveluintegraatiota, eli palvelut sovitetaan yhteen, ja yksi keskeinen tekijä on se, että maakunnilla on se viimekätinen kokonaisvastuu näistä palveluista. Ja tähän tulevaan lainsäädäntöön tulee aika paljon säännöksiä, joilla pyritään varmistamaan sitä, että maakunta voi huolehtia tästä palvelujen yhteensovittamisesta ja integraation toteuttamisesta. Myös siinä tilanteessa, että meillä näitä palvelujen konkreettisia tuottajia on huomattavasti enemmän kuin järjestäjiä. Sitten seuraava tärkeä osa tätä kokonaisuutta on valinnanvapaus. Meillä nyt jo terveydenhuollon puolella, julkisessa terveydenhuollossa on itse asiassa varsin laaja valinnanvapaus julkisen terveydenhuollon sisällä. Henkilö voi valita terveyskeskuksen, terveysaseman ja erikoissairaanhoidossa sen hoitopaikan julkisen terveydenhuollon yksiköiden sisällä. Jonkun verran tätä mahdollisuutta on käytetty, mutta ehkä ei kuitenkaan ihan niin paljon kuin aikanaan on oletettu, että tulisi tapahtumaan. Näyttää siltä, että ihmiset haluaa käyttää pääsääntöisesti lähellä kotiaan tai asunpaikkaansa olevia palveluja. Mutta joka tapauksessa nyt tätä valinnanvapautta laajennetaan, ja keskeinen osa sitä laajennusta on se, että yksityistä palveluntuotantoa otetaan merkittävästi mukaan tähän valinnanvapauden piiriin. Sitten nykyaikana tämä sähköiset palvelut, digitalisaatio on voimakkaasti esillä kaikessa toiminnassa, ja digitalisaatio vaikuttaa meihin kaikkiin, ja niinpä täällä sosiaali- ja terveyspalveluissakin kehitetään näitä sähköisiä palveluja monella tavalla, ja siihen tullaan panostamaan tähän uudistukseen liittyenkin merkittävässä määrin. Sähköisillä palveluilla voidaan turvata se, että myös harvaan asutuilla alueilla on mahdollista saada yhteys ammattihenkilöön, voidaan selvittää palvelutarpeita ja vastata niihin tarpeisiin sitten paremmin kuin ilman näitä sähköisiä keinoja. Ja viimeisenä tärkeänä kohtana on tämä kustannusten kasvun hillintä. Me tiedetään kaikki, että mikä on Suomessa julkisen talouden tila. Se ei ole hirvittävän hyvä. Valtio velkaantuu edelleenkin, ja nyt tätä velkaantumistahtia pitäisi saada hillittyä, ja kun täällä julkisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa on kysymys isoista rahoista, nykyään noin
18 miljardia euroa vuodessa, niin niiden kustannusten kasvua halutaan hillitä tällä uudistuksella ja uudistuksen hyvällä toimeenpanolla. Ja tässä on tärkeää muistaa se, että nykyisiä kustannuksia ei olla leikkaamassa, vaan ainoastaan sitä kustannusten kasvua halutaan painaa suunnilleen inflaation tasoiseksi. Eli ei edes yleistä kustannusten tasoa hitaammaksi sitä kustannusten kasvua, vaan suunnilleen sen suuruiseksi. Nyt kustannusten kasvu on selvästi nopeampaa. Eli nämä on ne avainkohdat tässä uudistuksessa. Sitten toki tähän liittyy monia muitakin asioita, mutta ei mennä syvemmälle niihin. No, tähän uudistukseen liittyvät keskeiset lakiesitykset annettiin alkuvuodesta eduskunnalle. Ensin annettiin lakiesitys, jossa oli ehdotukset maakuntalaiksi, sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaiksi ja niihin liittyviksi useiksi muiksi laiksi. Ne taisi mennä helmikuussa eduskuntaan ja sitten valinnanvapauslaki meni huhtikuun alussa eduskuntaan ja eduskunnassa sitten tiiviisti käsiteltiin näitä useissa valiokunnassa ja perustuslakivaliokunta antoi sitten kesäkuun lopussa heti juhannuksen jälkeen lausuntonsa tästä paketista. Ja perustuslakivaliokunta totesi, että nämä hallituksen esitykseen 15/2017 sisältyvät maakuntalaki, sote-järjestämislaki ja muut lait oli pääsääntöisesti ongelmattomia perustuslain näkökulmasta. Siellä oli joitakin lähinnä teknisluonteisia asioita, joita perustuslakivaliokunta edellytti korjattavaksi. Mutta ja samalla perustuslakivaliokunta totesi, että uudistus on välttämätön, kiireellinen ja tärkeä. Mutta sitten osana tätä kokonaisuutta perustuslakivaliokunta totesi, että ehdotus valinnanvapautta koskevaksi lainsäädännöksi sisälti monia sellaisia ongelmia jotka, ja asioita, jotka oli ristiriidassa perustuslain kanssa, minkä takia sitten tämä valinnanvapauslaki koskeva ehdotus palautui sosiaali- ja terveysministeriön tai valtioneuvoston ja sosiaali- ja terveysministeriön uudelleen valmisteltavaksi. Ja tähän liittyen sitten hallitus päätti, että aikatauluja myöhennetään koko uudistuksessa. Tarkoitus oli, että maakunnat olisi perustettu jo tänä kesänä ja tehtävät siirtyneet vuoden 2019 alusta niille. Mutta nyt kaikki siirtyi vuodella eteenpäin, eli tavoitteena on, että ensi keväänä eduskuntakäsittelyn jälkeen niin kesällä perustettaisiin maakunnat ja sitten tehtävät siirtyisivät muun muassa sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävät maakunnille vuoden 2020 alusta. Eli tällä dialla näkyy tämä uudistuksen aikataulu. Ja mä huomaan, että täällä jotkut ottaa kameralla kuvia näistä dioista, niin nämä voi kyllä jakaa osanottajille jälkikäteen, niin jotta noin näkyy selvemmin sit, mitä täällä on esitetty. Mutta tästä aikataulusta ja tilanteesta tosiaan sen verran, että nyt sen perustuslakivaliokunnan lausunnon jälkeen sosiaali- ja terveysministeriössä virkamiestyönä on käynnistetty tämän valinnanvapauslain uudelleen valmistelu. Meillä on ollut lähtökohtana se, että siihen eduskunnalle keväällä annettuun esitykseen tehdään kaikki perustuslakivaliokunnan toteamat välttämättömät muutokset ja sitten muutoin havaitut tarpeelliset välttämättömät muutokset. Niin se keskeisimmät muutokset, joita se perustuslakivaliokunta edellytti, liittyy tähän maakunnan oman toiminnan yhtiöittämiseen. Eli alkuperäisessä ehdotuksessa lähdettiin siitä, että näitä niin sanottuja suoravalinnan palveluja maakunta tai maakunnan liikelaitos ei olisi voinut tuottaa itse omana toimintana, mutta perustuslakivaliokunnan linjauksen mukaan niin ei voida velvoittaa yhtiöittämään kaikkia näitä palveluja, jolloin maakunnalle jää omaa palvelutuotantoa näissä
perustason palveluissa. Ja tämä aiheuttaa sitten itse asiassa hyvinkin paljon muutoksia sinne lakiluonnokseen. Ja niitä työstetään. Siinä laissa oli muistaakseni noin 90 pykälää ja meidän virkamiesarvio oli heti perustuslakivaliokunnan lausunnon saavuttua, että 2/3 pykälistä pitää tehdä muutoksia. Ja niitä nyt valmistellaan. Ja tavoitteena on, että nyt tässä alkusyksyn aikana saataisiin tarvittavat muutokset virkamieskäsittelyssä valmiiksi ja siihen liittyvä poliittinen arviointi tästä luonnoksesta tehdyksi niin, että tämä paketti voitaisiin laittaa lausuntokierrokselle tuossa marraskuun alussa niin, että se olisi sitten 1,5 kuukautta lausunnolla ja lausuntokierros päättyy sitten tuossa joulukuun puolivälin jälkeen just ennen joulua. Sen jälkeen sitten käydään lausunnot läpi ja tehdään tarvittavat muutokset sinne esitykseen ja sitten maaliskuussa pyritään saamaan eduskuntaan tämä uusi lakiesitys. Ja eduskunta sitten käsittelee koko sitä settiä, mikä siellä on, niin kevätistuntokaudella niin, että hallituksen toivomuksena on, että toukokuussa eduskunta voisi sitten hyväksyä lait näiden olemassa olevien ehdotusten pohjalta. Eli nämä maakuntalaki, sote-laki, sote-järjestämislaki ja niihin liittyvät lait, niin ne odottaa eduskunnassa nyt tätä valinnanvapauslain tuloa sinne ja käsittely alkaa sitten siinä vaiheessa uudelleen eduskunnassa ja tosiaan siellä on semmoinen 2,5–3 kuukautta aikaa eduskunnalla käsitellä näitä. Ja tämän mukaisesti sitten kesäkuussa lait vahvistettaisiin ja maakunnat perustettaisiin niin, että siellä aloittaa väliaikaishallinto, joka tekee tarvittavia toimenpiteitä. Sitten syksyllä on maakuntavaalit, valitaan valtuustot maakunnille ja vuoden 2019 alusta maakuntavaltuustot, kun on valittu, niin aloittaa toimintansa ja varsinainen hallinto maakunnissa voi käynnistyä. Ja siinä on sitten vuosi aikaa tehdä kaikkia järjestelyjä niin, että 1.1.2020 järjestämisvastuu siirtyy kunnilta maakunnille. Ja tuon vuodessa 2020 alkaen niin kunnilla ei ole enää tehtäviä. Kunnilla ja kuntayhtymillä ei ole enää sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyviä tehtäviä, vaan ne siirtyy maakunnille. Tässä yhteydessä voi tietysti todeta, että ainakin osa kunnista on esittänyt, että niillä pitäisi olla tästä muutoksesta huolimatta oikeus tuottaa palveluja. Eli omistaja ylläpitää sosiaali- ja terveyspalveluja tuottavia toimintayksiköitä. Mutta nämä lakiehdotukset on lähtenyt siitä, että kunnat ei ole enää edes tuottajina, vaan kuntien rooli tosiaan loppuu tältä osin. Mutta kunnille jää kuitenkin yksi tärkeä tehtävä, eli hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Ja tämä perustuu siihen, että ihmisten hyvinvointi ja terveyden edistäminen riippuu huomattavasti enemmän muusta toiminnasta kuin sosiaali- ja terveyspalveluista. Eli koko se lähiyhteisö, yhteiskunta, yhdyskuntarakenne, kulttuuri- ja sivistyspalvelut, yhteistyö eri hallinnon alojen välillä, niin nehän on olennaisen tärkeitä ihmisten hyvinvoinnille ja terveydelle. Ja muun muassa tämä lapsipalvelut, LAPE-palvelut, niin tämähän on hyvä esimerkki siitä, että tarvitaan hallinnon alat ylittävää yhteistyötä kunnan sisällä jatkossakin ja sitten maakuntien välillä. Eli sen takia tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä jää kunnille. Lyhyesti kerrattuna vielä, mikä on olennaista tässä. Palveluintegraatio on asiakkaan näkökulmasta se keskeinen asia. Ja tässä tavoitellaan sitä, että integraatio ei ole riippuvasta siitä, kuka tuottaa palvelut, vaan se, että asiakkaalle, erityisesti niille henkilöille, jotka tarvitsevat useita erilaisia palveluja, vaaditaan yksi asiakassuunnitelma, jota eri palveluntuottajat sitten toteuttaa. Ja vastuu siitä, että
toteutuu tämä yhden asiakassuunnitelman periaate ja palveluintegraatio on viime kädessä järjestäjällä eli maakunnalla. Maakunnan tehtävänä on turvata se, että yksilöiden oikeudet toteutuu. Ja sitten tähän digitalisaation, tietointegraatioon ja tiedolle johtamiseen panostetaan merkittävällä tavalla, eli näitä olemassa olevia tietojärjestelmiä uudistetaan ja kehitetään niin, että se mahdollistaa toiminnan paremman johtamisen ja sitten sisällöllisesti palvelujen toteuttamisen asiakkaiden etujen ja tarpeiden mukaisesti. Ja täälläkin sitten todetaan tämä kuntien ja maakuntien yhteistyön rakentaminen, se on olennaisen tärkeää tässä. Ja niin kuin totesin, niin tämä uusi valinnanvapausmalli, sitä valmistellaan parhaillaan. Kun tulin tänne, niin kävin läpi lakiluonnosta, siihen on vielä paljon muutostarpeita, ja kun lähden, niin tänään kyllä vielä otan paperit esiin, tai tietsikan esiin, ja alan sitä tekemään, että siinä on meillä isolla joukolla ihmisiä vielä aika paljon tehtävää. Ja tässä kalvolla on todettu vielä kertauksena se, että mitä se perustuslakivaliokunta edellytti. Yhtiöittämisvelvollisuus pois, maakunnan ei tarvitse yhtiöittää omaa palvelutuotantoon, myöhennetään uudistuksen voimaantuloa ja sitten tarkennetaan, että mitä tehtäviä voidaan antaa maakunnalta yksityiselle palveluntuottajille. Sitten tämä uuden valinnanvapauden keskeiset elementit on se, että sote-keskus tuottaa perustason terveyspalveluja. Ja tämä perustuslakivaliokunnan lausunto tarkoittaa myös sitä, että tämän suoran valinnan palvelujen piirissä olevat sote-keskukset ei tule tuottamaan sosiaalipalveluja. Et sosiaalihuollon osalta vain ohjaus ja neuvonta jää sinne. Muuten sosiaalipalvelujen tuottaminen jää maakunnan liikelaitoksen vastuulle. Sitten täällä otetaan käyttöön asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti. Ne on nimenomaan maakunnan liikelaitoksen käytössä. Sitten vielä pari sanaa kokeiluista. Nyt hallituksen kärkihankkeisiin liittyen on käynnissä palvelusetelikokeilu, jossa on jo käynnistetty muutamilla alueilla kokeilu, jossa kuntien asukkaat voi valita perustason terveyspalvelujen tuottajan. Sitä ollaan nyt laajentamassa niin, että tähän voi hakeutua uusia toimijoita mukaan. Tämä hakuaika on päättymässä ensi kuun lopussa. Ohjeet uuteen hakuun on tulossa ensi viikolla, että ne ei ole vielä valmiit, mutta tarkistin tänään, että ne on ensi viikolla tulossa. Ja tavoitteena on sitten, että marraskuun loppuun mennessä, mutta sanotaan, että tämän vuoden aikana päätetään sitten kokeilun laajennuksesta, että mitkä alueet ja kunnat tulee mukaan siihen. Et tässä lyhykäisesti, en tiedä ylitinkö aikani, mutta kuitenkin lyhyesti se, että missä nyt tällä hetkellä mennään ja valmistelu tosiaan jatkuu. Ja jos teillä on jotain kysyttävää nyt, niin vastaan mielelläni kysymyksiin. Joo, ihan mä ajattelin, että yhdelle tai kahdelle kysymykselle varmaan olisi tässä on tilaa kyllä. Että jos joku pikaisesti haluaa. Joo, siellä ole hyvä. Jukka Mäkelä THL:stä, hei. Tässä on paljon, joka niin kuin vähän pelottaa monia meistä, jotka työskennellään niin kuin kompleksisten lapsiperhepalveluiden niin kuin maailmassa osittain sen takia, että helppo puhua integraatiosta maakuntatasolla, mutta sitten niin kuin tässä äskeisessä puhuttiin, niin koska kunta tuottaa niitä terveyden edistämisen ja sivistystoimia ja muita, niin se integraatio niin kuin puhe, sen täytyisi niin kuin näkyä, että tämä on paljon haastavampaa, että se ei tapahdu automaattisesti sillä, että on oma järjestäjä siellä maakunnassa. Mutta toinen, mä niin kuin ajattelin, että oletteko te harkinnut kansalaisaloitetta siitä, että kuka keksisi hyvän niin kuin nimen maakunnan liikelaitokselle, koska se on niin vieraannuttava ajatus, että kuka haluaa hakea palveluita maakunnan liikelaitoksesta? No joo, kiitos tuohon. Tuo oli ehkä enemmänkin kommenttipuheenvuoro, mutta sanoisin, että se yhteistyön toteutuminen on kiinni teistä ja kaikista muista niitä
kenttätason ihmisistä, että miten siellä tehdään ja ollaan yhteyksissä eri tahoisiin. Siitähän se on kiinni. Mutta sitten toi termi maakunnan liikelaitos, niin lakiin se varmaan jää, mutta mikäänhän ei estä, että käytännössä sitten maakunta nimeää, no niin kuin antaa jonkun nimen, muunlaisen paremman nimen sille omalle liikelaitokselle, joka tuottaa niitä sosiaali- ja terveyspalveluja. Et mitään lainsäädännöllistä estettä ei ole sille. Että noin, tähän voisi pienenä anekdoottina todeta sellaisen, että mä itse harrastan suunnistusta ja suunnistusliitolla, niin kuin kaikilla urheilujärjestöillä, on aluejärjestöjä. Ja yleensä ne on nimetty niin, että no niin kuin, olisiko se joku Pohjois-Suomen piiri tai Itä-Suomen piiri tai joku muu tällä tylsästi, mutta täällä Uudellamaalla oli aikanaan joku fiksu tyyppi, joka totesi, että nimetäänkin se, että se on suunnistava Uusimaa. Eli se voi käyttää mielikuvitusta. Laittakaa panoksenne tähän. Hyvä, kiitoksia. Mä luulen, että oliko siellä, mä en nähnyt, että oliko siellä toista kysymystä vielä. Ei ole ohitettu ketään. Hyvä. Kiitoksia, Pekka Järvinen. Kiitos. Joo, kiitos. Hyvä.